amarillo, pa' que tú sepas, nena. ¡Mueve, muévete! Mami, muévete, que tu babalao te ha dicho otra vez, que tu mala santa ya sabe cómo es, y la santa canta a todo el mundo de pie. Mami, muévete, que tu babalao te ha dicho otra vez, que tu mala santa ya sabe cómo es. Huomenta Suomi, miten menee? Nyt ollaan lukuttu hyvin, oli aika pitkä päivä eilen. Aamu lähtisi tosissaan pienellä probleemalla. Niko meinasi joutuu lähteä Lahteen töihin. Mut onneksi saatiin sit vihdoin viimein tuuraa ja... Vitu jees juttu. Pelastetaan. Mitä oliks jees juttu? Mitä? Pikku jäynä. Pistä ton tosta, mä pit vaan sit kuumalle. Sit se valmistaa. Hyvää nousi. Onpa ihana nähdä teidän työssä koossa. Osaan aika freneissä. Let's kattoo farmin loppuu, juon kahvii. Joo, kyllä. Tän chillii, sit aletaan hommiin. Missi meikkailee ja valmistautuu, Niko valmistautuu omalle tehtävälleen, mitä tällä videolla tulee, jos kohta tuutte näkemään. Meikäläinen huolehtii siitä, että kaikilla energiat riittää ja meillä on hyvää ruokaa. Eli jos tuutte jokin vieraisiin, niin ei pidä ikinä olettaa, että teille pitää tehdä kaikki vaan. Se on kiva tehdä vähän itse. Eli sipulia, vihanneksia, tietenkin riisiä ja mikä se parempaa kuin kanaa. Kilo kanaa. Kyllä tää riittää. Toivottavasti jää kissoillekin jotain. Okei, tässä kai ruoka valmistautuu. Käyis kattoo, mitä missit valmistautuu kuvauksiin. Koputellaan tätä herrasmiesmäistä. No terve! No niin, täällä poppaan käs tänne näin. Kerroppas nyt Tuuli meille että rakkaille katsojille, että mitä niinku valmistaudutaan tällaisiin kuvauspäiviin. Mitä sun päivä lähtee? Aamulla onko sulla jotain meditointisessareita tai jotain asentoja tai jotain niin kuin, mitä sä teet? Tai... No siis edellisen päivän käyn tietysti suihkussa, pesee hiukset, levitään ehkä mahdollisesti itse ruskettavat, paitsi nyt mä oon ruskettunut ja mulla on palannut selkään, mutta tollaista niin kuin esivalmistelu jo edellisen päivänä ja sitten niin kuin, kommunikoi sen kuvaajan kanssa ja sopii, että joo, että silloin nähdään täällä ja pidetään. Kysytään vielä siitä suunnitelmasta, mikä on jo niin kuin edellisellä kerralla niin kuin sovittu jo. Okay. Ja sitten vähän vaatetuksia ja sitten mä oon semmonen, että mä vaan otan niin kuin kaikkea mukaan. Koska se on paljon helpompaa siellä sit kuvaajan kanssa, että mikä sopii, koska kuvaajallakin on siinä sit joku niin kuin visio. Kiempi olla vähän enemmän kuin liian vähän. Niin. Okei. Okay. Niin. Onko tänään mietitty mitään suunnitelmia valmiiksi vai millä kaavalla tänään mennään? No siis tänään on tarkoitus ottaa vähän semmosia biitsikuvia, mutta katsotaan vähän tilanteen mukaan, että missä otetaan ja miten sovelletaan. Mut siihen mä oon niinku varautunut vähän kaikkeen niinku vaatetuksen osalta. Joo, eli tosissaan minä ja Niko tultiin messiin ja me ollaan suunniteltu kyllä varmasti mielenkiintoista Tuulinkin päivää tänään. Nyt syödään ja lähdetään reissuun. Yes. Näsinneula, niin silloin kun on pimeetä ja sä katsot tuota näsinneulaa, niin siellä ylhäällä on valot tuolla. Elikkä punaiset valot, kolme punaista valoa tarkoittaa, että myrsky. Vihreä oli muistaakseni, että aurinko olisi hyvää ilmaa ja keltainen on sitten vähän semmonen siitä liit. Mediumilla. Niitä on sitten niinku eri värejä, saattaa yhdistää, niinku, että on keltaista ja vihreätä. Se on semmonen asia, mitä monet ei tiedä. Niin. Niin.
En olisi tiennyt. Olisitko tiennyt? En tiennyt. Siis joka kerta oppii jotain uutta. Ei. Ja miehet, älkää aliarvioiko blondeja. Niiltäkin voi oppia jotain. Niin. Niin. Nyt on pien ukon ilma. Tultiin just Särkänniemelle. Tää ei kuitenkaan mikään huvitteluretki. Myös sitäkin. Mutta täällä pitäisi saada vähän kuvattua jotain pätkää. Tää on täysin hyvä. Se riittäis kuulet se ite ja no. Kuvaa vähän räppäille. Viisa teki ne tutsiikat ne bileet, missä äijät vaikuttaa. Anna mennä. Mene tohon enemmän tohon noin. Okei, tosissaan Niko Homeille harjoitellaan vähän musavideon tekemistä. Valittiin paikas, Särkänniemi. Nyt kahville, täytyy opetella aika biisin sanat. Päästä aloittaa homma. Yeah. Tulis mä ainakin tapahtumaan tohon. Pari vuoden sisään, niin loppuun myyty. Kenelle? Se oli Periskope. Meillä saapui yllätys viedä Heinolasta valokuvaa ja sen näette kohta kuka. Kato vähän mitä sä näkyy. Joo, kato mitä. Kato! Siäkkinen! Hei! Terve! Terve! Yeah. Yes! Saanko esitellä Erik Siäkkinen? Terve, terve! Heinolan koko pohjoismaapallopuoliskon kovin pornokuvaa ja tervetuloa Tampereelle. Mitä? Kiitos, kiitos. Tää vähän aikaa, kun ollaan viimeksi nähty. Me ollaan nähty... Hitto, siitä on pitkä aika. Puolitoista vuotta varmaan. Lahden ammattikorkeakoulussa järjestettiin messut, myytiin messut loppuun, hoidettiin homma ja ihan semmoinen pikku keissi oli siinä. Hän oli myyntipäällikkö, mä olin markkinointipäällikkö. Eli jos katsoo tätä kompoa, niin kyllä te tiedätte. Tätä ei ollut silloin, se oli vielä vähän helpompi. Tuuli ei ollut mukana silloin ei vielä. Ei ollutkaan. Tuuli tuli vasta myöhemmin kuin vielä. Harmi, olisi muuten markkinointi onnistunut vielä paremmin kuin Tuuli olisi ollut. Mm-hmm. Se loppuu firman kassaa kohti yhden, kun tää Tieri vielä tää kustu. Painaa, mä suljen sen, niin lähdetään katsoa, mitä me keksitään seuraavaksi. Tämä porukka katsoo, onko se ihan kunnossa. Raskaat duunit, velvattu. Niin. Raskaat duunit. Rosendaalin, mikä tää oli? Rosendaalin uimaranta. Rosendaalin uimaranta Tampereelle, parkkipaikalle. Meitsi kerkäs ottaa tuosta valtumatta pikku unet. Aina ottaa hyvä pikku torvi. Ja jännä nähdä, miten tällaiset hienot fotosuutit menee, mitä täällä tapahtuu ja tervetuloa. Kokemaan. Tervetuloa. Tervetuloa seuraamaan. Tervetuloa seuraamaan. Eli me päästiin nyt seuraamaan, kun ammattilaiset ottaa ammattilaisesti valokuvia ja me tuodaan sitten videoidaan tää ammattimaisesti, kun ammattimaiset ottaa valokuvia.